Mun veli alkoi vaatia isyystestistä tyttärelleen, koska hän näki vain äidin piirteitä, enkä voi vieläkään käsittää, miten joku voi olla näin epätietoinen, mutta tässä sitä nyt ollaan. Veljeni meni naimisiin vaimonsa kanssa 4 vuotta sitten. Vaimo on kotoisin Norjasta, luonnonvaaleat hiukset, siniset silmät, hyvin vaalea iho, kaikki se skandinaavinen ulkonäkö. Meidän perhe taas on, no, kaikkein amerikkalaisimman näköistä rotua. Ruskeat hiukset, ruskeat silmät, nyt minä ja veli olemme kuin perintötekijöiden oppikirjasta. 2 vuotta sitten heille syntyi tyttövauva. Heti syntymästä asti pikkuinen oli kuin kopio äidistään. Vaaleita hiuksia, siniset silmät, samanlainen nenän muoto. Perhejuhlissa tuntemattomat ihmiset aina kommentoivat, kuinka paljon tyttö muistuttaa äitiään. Vaikka veli välillä vaikeni, kukaan ei pitänyt siitä ongelmana. Minä en ainakaan tiedän, että perimä on outo ja arvaamaton. Olen tuntenut ihmisen, joka näytti enemmän isoäidiltään kuin vanhemmiltaan, mutta noin 8 kuukautta sitten veli alkoi puhua oudosti. Katsottiin jalkapalloa ja hän sanoi, että tiettyjen ihmisten mielestä ensimmäinen tyttölapsi näyttää aina isältään. Minä nauroin ja sanoin, että ei se perinnöllisyys toimi niin. Hän ei lopettanut siitä puhumista. Perhejuhlissa, yksityispuheluissa hän yritti väittää, että vaaleat hiukset ja siniset silmät täytyy tulla isältä, jos on oikeasti tämän lapsi. Hän alkoi näyttää minulle kuvia puhelimestaan ja sanoi, katso, ei meistä poiketa, ei yhtään. Sanoin hänelle monta kertaa, että lapset voivat näyttää vain toiselta vanhemmalta, se on täysin normaalia, mutta hän ei halunnut kuunnella. Hän selasi tuntikausia netissä keskusteluja, joissa puhuttiin isyyspetoksista ja lähetti niitä meille kaikille. 3 viikkoa sitten hänen vaimonsa soitti minulle itkien. Veli oli syyttänyt häntä pettämisestä ja väittänyt, ettei tyttö voi olla hänen, koska hän ei näytä miltään miehen suvun jäseneltä. Vaimo yritti selittää perinnöllisyyttä, että ominaisuudet voivat tulla kummaltakin puolelta, mutta veli vain sanoi, ettei tarvitse mitään todisteita. Sitten hän antoi vaimolleen uhkavaatimuksen, ottaa isyystesti tai tulee ero. He olivat olleet yhdessä 7 vuotta. Vaimo oli täysin shokissa. Hän kertoi, ettei ollut koskaan ollut toisen miehen kanssa, mutta hänen miehensä ei kuunnellut. Me kaikki vanhemmat, minä, yritimme soittaa ja selittää, mutta veli ei vastannut. Lopulta hän lähetti ryhmäviestin, että olemme kaikki manipuloituneita ja että totuus tulee vielä esiin. Vaimo jäi lapsensa kanssa vanhempiensa luokse viikon ajan. Hän sanoi minulle, että hän ei kieltäydy testistä, mutta häntä satutti se, että mies edes epäili häntä. Hän alkoi miettiä kaikkia yhteisiä muistojaan ja mietti, oliko mies epäillyt häntä jo pitkään. Lauantaina hän meni tapaamaan asianajajaa ja alkoi valmistella avioeropapereita. Vanhempani menivät veljeni asuntoon ja sanoivat, että vaimo oli jättänyt erohakemuksen. Veli oli täysin järkyttynyt. Hän soitti vaimolleen ja pyysi tätä jäämään. Vaimo sanoi, että hän ottaa sen isyystestin, mutta tuloksesta riippumatta hän on lopettanut kaiken tähän. Testi tehtiin maanantaina ja tulokset tulivat torstaina. 99% varmuudella veli oli biologinen isä. Sen jälkeen vaimon asianajaja jätti erohakemukset heti. Veljen lakimies kertoi hänelle, että hänellä ei ole oikeudellisesti kovin vahvaa perustetta taistella huoltajuudesta, koska hän hajotti avioliiton omilla teoillaan. Eilen veli soitti minulle, äänensä sortuen, kysyen luuleeko minä, että vaimo vielä muuttaisi mielensä. Minä